Mä haluan sanoa rehellisesti, musta on, tiedätkö, rehellisesti mun mielestä on vähän, jos YB käytti uskontoa, tiedätkö, vaan hyväksi, että et se ei saisi jotain linnatuomioon, mun mielestä on vähän, mun mielestä ei ole niin fresh. Että semmoinen kuva tästä tuli, mä vaan sanon ton jutun, toi on mun mielestä niin fresh. Mut. Joo, tiedätkö, kyllä muutkin muslimit ja, tiedätkö, Kertsa on muslimi ja V on varmaan muslimi ja Black Flag on myös, you name it, niin miksi YB ei voisi tehdä musiikkia, vaikka se olisi muslimi, tiedätkö, sinne mitään väärää. Tää ei ole muuttunut mihinkään. Tää ei ole muuttunut mihinkään. Jos sä etit mua, mä oon ilman blog, mulla bullets from my ops, real life selling shots, ei. Kun mä meen spinnaa, mä tähtään rintaan. Okei. Halus smoke, vastas oli heti ok, free naan, fiilis niinku naan, mulla on Mrs. Glock, ei. Free mun kroolinnast, ei myy mun sielu mistä hinnast, ei. Ne kun puu kuumas. Kertsa oikeesti, Kertsa on vittu, mä tykkään Kertsasta. Toi kuulosti hyvältä. Kertsa on vittu hyvä tekee. Kertsa on vittu hyvä. Kertsa on vittu hyvä. Toi natsas. Et on nähnyt heat, mä oon tekemäs massi, mä oon tekemäs. Mä en oo mikään valkku, mut pistä ne kuin vaihtoon. Nää rap-neget räppää, mut niille ei oo taitoa. Jos sä oot bitch nigga, sit sä salee dissaat. Jos sä oot real nigga, kyllä sä salee hiffaat. Nekrut sanoo tein shh. Tranquilo, vieläkin mä huuda free Zico. Free my nigga Glizzy, I ain't tryna catch no Rico. Kato sivus kaikki mua matki. Faija tuli backi ruokki lapsi. Tää ei oo mikään keikka, miks sä nekrut tuplaa? Sä puhut vittu savust, mä tuun pota sut ku kukkaa. Aina puhut mutkas, mut sulle ei ees oo puhkaa. White beast back, onks tää jotain vittu untaa? Ne hymyili kun lopetin, kos oli aina uhkaa. Jos sä etit mua, mä oon ilman blog, mulla on bullets from my ops, real life selling shots, ei. Kun mä meen spinnaa, mä tähtään rintaan. En halus smoke, vastas oli heti ok, free naan, fiilis niinku naan, mulla on Mrs. Glock, ei. Free mun kroolinnast, ei myy mun sielu mistä hinnast, ei. Tykkään savus, mut se ei tee hyvä mun keuhkoil. Miten sulla on neuvoi, mut ikin ei oo euroi. Meil on beef niinku Pac and Biggie. Älä pysy ylää, cause mä oon from L-City. This ain't what you want, niinku Lil Durk, Mulla on opse, kenestä mä en oo ikin hurt, Niinku paparatsit opsista aina kuvaa. Vaikka checkin mä meen joka mesta ilman lupaa. Made man souli, sä et pysty istu pöytään. Miten puhut netis, mut livenä pysyt nöyrään. Mä en oo mikään internet vittu gangsta. Jos mä näen sut liikenteen. Not gonna lie. En mä tiedä, bro. Siis YB, siis tää on ihan täysin sama setti. Siis tää on kova setti, mutta tää on täysin sama setti, mitä vittu 2 vuotta sitten. 3 vuotta sitten itse asiassa. Sitten on niin kauan, wow. En mä tiedä. Bro. Silleen tää vähän, siis en mä sano, että tää on huonoa. Tää on YB, mut niinku ei, en mä tiedä. Eikö sä vähän pilaat sun legacy täällä? Mun mielestä. Siis totta kai tää biisi saa mut vittu silleen. Kyllä mä voin sanoa, että kyllä mä varmaan salilla mä tykkään kuunnella, tiedätkö, tämmöstä gangsta musiikkia. Ja tää saa mut ehkä, tiedätkö, just spinnaa tälleen vittu salilla. Mut mä en elä tätä lifea, you know. Mä en oo tuolla riehumassa tälleen. Niin. Ja, mut kyllä mä siis tykkään kuunnella gangsta-biisejä, just vittu Kertsalta myös esim. Mistuu oli ihan sairas ja ei mun tarvitse alkaa luettelemaan. Ja Kertsa tässä biisissä on tosi hyvä ja en mä sano, että YB on huono, mutta mä en jotenkin jaksa. Mä en jotenkin jaksa. Mä oon vähän kyllästynyt. Nigga mä vaan plästään 44, 45 on my lap. Vaik mä lopetin rap, bitch guess who's back now. Mä oon so survivor. Tai tiedätkö, mä haluan sanoa, että mua kiinnostaisi enemmän kuulla, tiedätkö, jotain vähän diipipää YBltä. Tää on just sitä, että mua on faija, mä tulin vittu ruokkiin mun lapsia, tiedätkö, fuck kaikki opsit ja gang shit, type shit. Tiedätkö?
Mä haluaisin kuulla jotain vähän deepipää, tiedätkö? Mitä tässä on tapahtunut, tiedätkö? Mitä tässä on tapahtunut tässä parin vuoden aikaan, kun me ei ole kuultu YBstä mitään? Hiffaatteko? Toi oli niinku, mitä mä meinasin täällä. Mä en halua heittaa, Mä en halua mitään ongelmia, tiedätkö? Jos sä etit mua, mä oon in my block. Mulla on bullets for my ops, real life selling shots, ei. Kun mä meen spinnaa, mä tähtään rintaa. Ne halus smoke, vastas oli heti ok. Free nine, fiilis niinku nään, mulla on messis Glock, ei. Free mun crowlinnast, ei myy mun sielu mistä hinnast. Box. Ei, mitä mä sanon, bro. Kyllä toi salilla, tiedätkö? Voi olla, että mä oon kuunnut tuota salilla. Tykkään muutenkin kuunnella, tiedätkö, jotain YB:t salilla. Jotain niinku vanhoja biisejä kertsaa. You know, VJ:t. I don't know, man. Vennataan lisää, mitä tulos YB:ltä. Joo, pitäkää huolta tälleen. Mä en halua ongelmia. Kaikki hyvin.